Keskiviikko huomenta. Lähdettiin Lauran kanssa vähän käyttää koiria. Kävelemässä, joo, kun se oli äsken ruuan, niin on hyvä viiä niitä vähän ulos. Täällä alkaa päivä valkenee. Otettiin vielä otsalamput kuitenkin. Täällä on pimeä. Niin, täällä sataa vähän lunta. Mä oon viimasta saatu. Mulla on päällä mulla on niinku saappaat ja sit mulla on tämmöset aika pitkät sääristimet ja sitten tämmönen. Tää on vähän niinku makuupussi ois pukenut päälle. Mikä? Äitin jälki niinkö? Mä oon nyt joksa ampu päälle. Mitä? Koksa ampu nyt. Mikä oksa, kun me ollaan tiellä? Hei! Te olette pelottavia, kun ei tiedä törmäättekö te. Tää koirien juostaa energiat pois, niin ne sitten nukkuu sisällä. No niin, menkää sitten. Hus, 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 hus. Se on Penni jo. Hyvä Penni! Hienoa. Samalla heijastin testi. Laura Haalari heijastaa hienosti. Voidaan katsoa Laura sitten täältä videolta myöhemmin, miten ne heijastaa. En kompastu. Tultiinkin tämmöiselle metsäpolulle tänne. Pääseekö Laura? Pääsee. Penni! Ui! Ihana maalaismetsä aamukävely. Meidän pitää lähteä tänne. Ei täällä nyt ole kyllä mustikoita. Meidän pitää lähteä tänne. Kato, nuo vuohot tulee ihan täysiä tästä. Penni! Penni lähti vähän omille poluille, mutta se tulee ihan kohta. Kyllä muuta uni kohta maistaa näille riviöhirviökoirille. Wow! Tänään ei ole tiedossa mitään erityistä. Päivä kotona. Tehdään ruokaa jossain kohi. Joo, mä näin koirat kaatus. Kyllä. Ruokaa tehdään jossain välissä. Sitten mulla on jotain käsityöhommia ja kuvailen tätä videoa ja editoin pitkin päivää teille. Ja joulukalenteri hommattiin Lauralle, sen voisin näyttää. Mimmosen joulukalenteri Laura sai tänä vuonna. Huomenna joulukuun eka. Sitä avataan eka lukku. Penni! Sellaisia tähän päivään. Ja sitten randomi asioita, mitä en pysty ennustamaan, niin varmaan miljoona. Tehdään varikset täällä rakku. Penni, tule, mennään sisään. Tuo nyt Penni, että kaikki näkee, että sä oot tallessa. Vitsi, kun se meni tuonne latoon nyt. Penni! Tule tänne! Perhanaa. Mennään Laura sisään. Sallia Vainu kanssa. Nyt riittää. Laitetaan sisälle. Ruokahommiksi tänään arpajaisissa osu. No ei ollut mitkään arpajaiset, vaan pakastimessa on lähinnä jauhelihaa tai kanasuutella, että vasta syötiin kanankastiketta, niin tehdäänpä nyt jauhelihasta tänään ja tehdään lihaa perunasosan laatikkoa. Puuseppa laittoi justiinsa puuhellaan tuli ja että keitellään ainakin
perunat tuossa puuhellalla. Mä ainakin huomaan meidän sähkönkulutuksessa, jos mä katsoin tuolta, meillä on Eleni ja on niinku tuolla, miksi tää sanotaan, kantaverkko, niinku sähkön toimittaja. Niin sieltä Eleni ainasta, aina nettijutusta katon tuota sähkönkulutusta, niin jos me on tehty uuniruokaa, niin se sähkönkulutus on, se vaan on isompaa niinä päivinä. Niin. Puuhellalla ei takuulla mene sähköä. Et kuitenkin se laatikko joutuu paistamaan uunissa, mutta että keitetään nyt edes puuhellalla ja saadaan samalla lämpöä. Mä katoin kyllä tässä, että täällä on nää sytykeruusut aika vähissä taas, että ehkä samoihin lämpöisiin joudun vähän askartelemaan tässä lisää niitä. Siellä peruna porisee, kuorin niitä ja tuossa mulla on vesi lämpeämässä, kun mähän keksin tuossa yksi päivä. Olen tuskaillut, että en saa kahvia juoda, niin sen kofeiinin vuoksi niin löysin tämmöistä kofeiinitonta pikakahvia. Niin tuossa nyt lämmittelen kahvivettä itselleni samalla, kun perunat kiehuu. Sitten mulla on tässä meneillään tää sytykeruusutehas ja Puuseppa paisteli lihat ja tästä tää etenee. Ruoka valmista. Liha, perunassa laatikko, tomaattia, kurkkua, eilen itse tehtyjä sämpylöitä vähän ja ruusukkeetkin tuli valmiiksi. 30 kappaletta. Tää oli hyvä päivä. Tuottosa. Mittaillaanpa sitten sokereita, sitä on tunti, kun mä lupetin lihaperuna laatikon syömisen. Tänään olisi taas mittauspäivä. Näitä kolmena päivänä viikossa. Tähän on tuntuu, että mitä pienempi asia on sormissa, niin sen varmemmin se tippuu lattialle. Tuosta naps. Tää kolme pisaraa, niin siis kaksi pisaraa ihan yhtä oikein. Mun mielestä, kun mä kävin niitä sairaanhoitaja-opintoja tuossa syksyllä, niin me käytiin semmoisia laiteajokorttikursseja. Ja siellä oli, että kolmannesta pisarasta. Mä en tiedä, mihin se perustuu. I don't know. 5,7. Mun sokereissa ei ole mitään vikaa. Nyt mä menen neulo Mirolla villasukkaan. Vai näyttäisinkö sen joulukalenterin tässä kohdassa? Mä voisin näyttää sen. Ei, mä näytän sen myöhemmin. Jännittäkää vielä hetki. No voin mä sen näyttää, kun se näkyy tuossa taustalla jo hetki sitten. Tässä. Tässä on Lauran joulukalenteri. Tää on tämmönen oppijat ilo. Ja tässä on tämmönen kynä mukana. Ykkösluku on tässä. Aika iso luukku. Täältä tulee joku semmoinen puuhahomma, mitä puuhataan aamulla sitten. Huomenna aamulla avataan eka luukku ja katsotaan, mikä puuha siellä on eessä. Joka päivällä on joku pikku puuhastelu. Näitä myydään kirjakaupassa. Mä mieluummin tällaisia lapsille tarjoan, kun varsinkin tämmöisille pienille lapsille, kuin ihan perussuklaakalenteria. Aada varmaankin saa suklaakalenteri ja hän on onnellinen siitä.
Nyt mä menen kutoon Miron sukkia. Miron sukat on tässä. Mä täytyy hiljaa puhua, kun Laura on paikkareilla puhsepän kanssa. Nämä on niin kolmen suklaan väriset sukat. Se on tummaa, ruskeaa tai vähän vaaleampaa ruskeaa tästä. Tuommoista ihan vaaleita. Tää näyttää aika lyhyeltä tää varsi. Oikeastaan se on paljon pidempi. Tuo tulee itsenäisyyspäivän vastaanotto vuodelta 1967. Tämä on paljon mielenkiintoisempi kuin nämä niinku uudet. Laura kantaa pakettia. Katti posteja. Tiedätkö Laura, mitä siellä on siellä paketissa? Ettei tiiä. Mä tiiä. Minä en tiiä. Siellä on suklaata. Suklaata? Joo. Mitä se oli? Lätäkkökkä on jäässä. Äitille lähetettiin suklaata, kun äiti hyväksyttiin semmoseen yhteistyöohjelmaan. Ja ne laittoi suklaata sitä vasten, että mä tein Instaan päivityksen. Kato. Joo. Mä tein noin. Täällä on satanut lunta tänään ihan. Ehkä sentti, puolitoista. Toi suklaa, mitä tuli tuolta, on ihan sairaan hyvää kyllä. Mä en nyt näytä niitä, kun mä en mitään tupea yhteistyötä sopinut. Mutta toi maksaa kaupassa tuo paketti suklaata joku 5 €. Mä otin äsken 1500 euron kamerasysteemillä siitä 83 kuvaa ja alan nyt käsittelee niistä parhaimpia. Teet on vitosen suklaapussi eteen niin varmaan 3 tuntia oikeasti töitä. Kello on 5 ja nyt pitää lopetella tää video, että rupeaa niin kauhea vauhti täällä sisällä. Koirat syö Lauran sukkia ja Lauralla on hirveä vauhti ja en tiedä. Käytiin ulkonakin tänään vaikka kuinka monta kertaa. Vähän sain editoitua ne valokuvat tai niistä valitsin parhaimmat siihen suklaapostaukseen ja huomenna tai ylihuomenna julkaisen se. Niin voitte käydä Instasta sitten kurkkimassa, että mitä suklaata meillä oli. Ja huomenna avataan eka kalenterin luku. Hei hei marraskuu ja tervetuloa joulukuun. Kiitos tämän videon katsomisesta ja nähdään seuraavalla videolla. Voikaa hyvin, moi! Thank you.